No niin, tervittäis kaikille, kun näette, se on Klapata Lälliä, joo. Hommat jatkuu taas Tapsin parissa, eli tämä haaste käynnissä mulla. Jäi keskiviime kerralla, nyt pelata tämä ehkä loppuun, jos kereet. Jos ei kerta, niin sitä ei pelata. Okei. Okay. Se oli soppea tappio se. Tarvitaan nyt tätä niinku viikinkenttä, niin otetaan tätä... Ei näitä, kun ota näitä. Muutama. Nyt tota jääarchereita. 6 kappaletta, 3 molemmille puolille. Sitä päänpusketa muutama tuohon. Nää haittaa olla pahennusta. Pari perserikkäriä. Noi, nyt pitäisi tulla voittaa. Ehkä, katsotaan. Ja sitten ei tule. Aika tiukille kyllä mennä. No ei mennä, okei. Kyllä selvä tappio. Mitäs nytte? Tämän kyllä pääsee läpi, kun tarpeeksi hankaan se kyllä pääsee läpi. Tää riipperi tuohessa otetaan. Tää poti on niin heittäjä, mutta mä oon kovia jätkiä nämä. Ei ois vaan kerki tehdä mitään. Mä en vähän kerkes tehdä. Nyt riipperi hoitaa loput. Joo, varma voitto. Riippari otti kaikista kiinni. Ilmaiset sieltä. Kyllä. Tuo Riippari on mun lemppari niinku hahmo. Joukko tässä. Mitäs nämä on? Ne on niinku viikinkiä nuokkiin. Oli näitä. Ei. Okei, tämä saattaa päätyä taas turpa sauna, mutta tässä oppii kun tää pelaa. Okei, ensimmäinen. Näyttää siltä, että et mä tullutkaan niin vaikea. Pääsit tulee apujoukkoja, että onkin aika vaikea. No joo. Nyt tiedän, että tässä on tuolla makeitolla, mikä ampuu ton pommin kohta. Nyt. Okei, tuli voitto. Iso äijä pelasti nyt tällä kertaa meidän hengen. On kyllä aika vähän mulla rahaa täällä. Joo, sitten mä tapaan täältä. Tää on aika mahdottomalta. Mitä mä nyt niinku... Mitä mun pitää tehdä tässä? Ihan mahdottomuus. Ei hittin pimpulat. Yksinkö vaihtoehto on käyttää näitä... Näitä samaa toimis. Tuskin, että mä aika toimii kyllä. Testattaa. Ne taistelee hyvin, mutta ne ei, kun on keihät, niin ei ne pärjää nuille. Tässä tällä tavalla. Ratsumies. Ei. Tää vaikuttaa kyllä aika mahdottomalta tämä näillä rahoilla. Tää päätetään makea ja ne voiko hyvin heittää nuo jutut. Tää voi kyllä tää pommi heittää kyllä käyttää enemmän. Oliko niinku piraatteja? Oli. Tää nyt näillä pelata. Okei. No makeet toimii näihin, selvä. Tämä tää viittii ehkä, mutta... Mä opin, että makea auttaa aika hyvin. Joo. Mikä sit olikaan se makee täällä? Mikä jo, oliko se niinku piraatti? Ei. Tuolla. Näitä 2 tänne. Otetaan. Mitä nyt ottais muita? Vaikka näitä. 2 kappaletta. Näitä etulinjaa muutama tankkaamaan. No nyt saattaa jopa voitto tulla. Kestäkää. Tänne jos saisi laattua tuo makee tuo juttusa. Kyllä, se toimi, hyvä. Tämä video on vähän lyhyempi kuin muut aikaisemmat. Oikein voisiko käyttää yhden makeen tuohon keskelle, se pammauttaa nämä 3 tästä heti pois. Täältä tulee joukkoja tältä pellolta. Voisi käyttää pari perserikkiä tuonne hyökkää takalinjoille tuonne päälle. Yksi tämä Brawleri, en minä muista, ottaa välkkyrien tähän. Pari päänpuskia, noin. Tämä makea oli kyllä vähän turha ostos nytte. Täällä on tällainen 5 potioni heittäjä, joka on aika perseestä. Tuo oli kyllä aika turpasauna. Potioni heittäjä on täällä. Mitenkin nyt näitä? Ei, mä en mitenkään nyt enemmän kuin mulla kun... hei. Tai yksi heittäjä. Ainakin tarvitaan joku kunnon semmosen tankin. Tää on ihan kunnon joukkoja. Ja näillä menee läpi. Ei. Ei näköjään. No 5 potion ukkoa pitäis saada pois tuolta nuo heittäjät. Sitten on aika helppo voittaa. Niin, tässä on 1 vastaan 5 tyyli tämä peli. Joo. Entäs tämä? Trollivuoro. Hei, eikö nyt otetaan alusta noin? Jos tuo hyökkää tuonne noiden keskelle. Kyllä, hyvä. Jes. Silti tuli tässä tappio. Jaaha, se on oikeesti aika mielenkiintoinen. Entäs katapultti? Takaa se mitään. Meni ohi ensimmäinen laukkaus heti. Eikö osuu se? Okei. Nyt on ne kaikki vastaan tuo katapultti. Ei tämäkään riitä. Ei tuoda yritys, mutta ei hyvääkään kyllä. Ei. Okei, nyt käytetään sitä viikinkitaktiikkaa sitten. Täysiä päälle. Oli muuten vääriä ukkoja nuo. Näillä päälle täysin hyppäli, kun tota, noin just näin. Tätä mä halusin tässä, että ne hyökkäävät potioukkojen kimppuun ekana. Silti saattaa päättyä tappio tämä. Joo, ei riittänyt. Okei. Tarvitsee ottaa muutakin tänne. Ehkä nyt niinku tämä saattaa jopa toimia tämä homma. Eikö tuo välkkyliikko lisäpantti, ei tämä toimi. Kuitenkin tarvittaa näitä tarvittaan 4 kappaletta tyyliin. Hiileri tuli taakse varmuuden vuoksi. Ja otetaan vaikka itse näitä pitkiä GS-miehiä tähän pariin. Nyt saattaa olla jopa voitto lähellä. Jos nyt on hiileri hoitava oma hommansa. Mä ei sekö hoitanut sitä. Tai yrittää hoitaa, mutta ei kyllä hyvältä näytä. Okei, ei. Vaikuttaa aika vaikealta kyllä. Jos näillä menee päälle. Ja sitten käy. Mä otin aivan testi taas. Ja kun otan katsoa potiukot. Eipä ne näköjään saa. Lähellä oli, että ei olisi päässyt tonne, mutta ei. Ei sitten. Entäs nämä ninjat? Onko näistä mitään hyötyä? Ei taida olla. Tulee niin paljon potilaita päälle. Niin se poti niinku heittää maasut niinku stunnaa tyyliin. Ei oo tuo hyvä idea. Tämmönen pyssy. Mä saattaa toimia jopa. Tämä on kyllä niin ei. Ihan hidas. Noita parit osettaa viikinkiä tänne. 3 kappaletta. No entäs tämä taktiikka. Arvit hoittaa nuo viikaten miehet sitten. No perserkit hoittaa nuo potioukot. Onko tässä mitään ideaa? Näyttää siltä, että ei ihan tää toimia. Näyttää kyllä yltävän hyvälle. Nyt kyllä sitten kusaskut nuo pääsi tonne kimppu, ei. Ei riittänyt. Tää näitä 1000 tänne. Halvimpia joukkoja mitä pelistä löytyy. Ei. Juoksee vaan karkuun nuo petturit. Näitä archereita. Voi olla huono idea, katso, teistä nyt tässä otetaan kaikkia. Tuo ei riittänyt. Eikäpä riittää, se saa ammuttaa nuo 3 jätkää toinen, sitten kun on... No ei kyllä tämä riitä. Joo, ei. Eikä mä kuitenkin lähde sitä näillä. Hiileri tuonne. Naitit on keskelle. Pari archeria tänne taakse. Noin, eikä näillä. Vois päästä jopa. Jos nyt tuo niinku... Ritari tappaa no 3 ukkoa tuosta, noin. Sitten... Nekin pääsis tuon hiljarepulla tonne potiaukkojen luokse. Näyttää kyllä aika heikolta. Ei toiminut tuokaan taktiikka, aivan turha. Hetkinen. Mitäs näillä? Noita 4, sitten laitetaan tänne pari tikkumiestä taakse. Ei, kun samaten tulee potionit päälle. Tää kyllä tuossa 2 alas, mutta ei oo tarpeeksi. Välillä tuli 3. Okei. Nämä äijät. Onko näistä mitään hyötyä? Että ei oo. Okei, näyttää hyvältä, mutta nyt pitäisi päästä tuonne läpi näitten luokse. Tuolleen kännin päässä ei kyllä kovin hyvältä näytä. Mulla oli tuolla yksi tuo tykkimies tuolla takana. Jos nyt nuo kestää, niin tuo asemies vaan ampaa yksitellen nuo kaikki tuolta. On kyllä vaikein näköistä, että tästä otetaan voitto, niin on kyllä aika taitava mestari. Tankatkaa, nyt ammu se. Ai hidas on tuo niinku asemies tuolla. Okei, 2 jäljellä. Näyttää siltä, että niinku, joo. Lähellä oli, mutta ei tarpeeksi. Vai onko? Katsotaan. Tämä saattaa oikeasti päättämällä voittoa hyvällä tuulilla. Nyt pitäisi ottaa tuo latausaika. Näyttää, mutta ei! Oli ihan yhdestä parista sekunnistakin tosi voittanut. Okei, eli Vasemmissa on kovaa tässä. Tästä oli edes näistä. Tämä. Mä kuitenkin aika paljon tekee damaakkeen. Aika onkin aika hittaata. Noin. Pari perserkkiä tuo sitten laitetaan aseen kantaja. Nyt tulee voittaa. Vai nyt en vaan kestänyt ukot tossa, että nuo asemeet saa ampua nuo. Sitten tämä homma on voitettu. Tai kun nuo niin asemeet ampus nuo potia, että ampu kaikki ohi. Ei, pysykää takana. Ei. Millään luovuta. No, tässä kohtaa kyllä voi sanoa, että turpaan tuli. Joo. On kyllä haastava mappi, mutta tykkään haasteita kyllä. Laittaa healerin. Ja jousipyssy meidän ehkä ampuu vähän nopeammin. Laitetaan pari perserkkeriä tuohon. Oma potini heittäjä. Näin. Ehkä nytte. Näyttää jopa ihan hyvältä. Nyt ei vaan kun tuo oma potini heittää, toi jos mennä vähän lähemmäksi. Ja vois noita muita estää tuolla. Mulla on niin samperin kova rankenuilla. Heittään pirun kauaksi. Okei, niin mä tarvin joko itse tosi monta heittäjää, että ne ei ota osumaan. Tai ottaa kunnon niinku asemiehiä. Ja kaikkea tarvii sekaisin. Ja noita yhden. Ei heitä näitä pommi heittäjä mulla oli. Nämä unohdin kokonaan nämä. Tää nyt käy. En tiedä, nyt näyttää vähän heikolta kyllä. Ei tuolla tarvittaa keskellä joku tankki, joka tankkaa pari tankkia, jotka ottaa kunnolla osumaa. Ja sit tarvittaa niinku semmosia tarpeeksi hyviä archereita tai jotain. Nyt kyllä tämä näyttää hyvältä. Kyllä, minä voitin tämä. Möpinöistä 5. Lapa voitti. Nyt loppuu tämä video tähän. On kyllä oikein niin tosi hyvä peli. Tykkään tästä. Teistä en kyllä tiedä. On kyllä miten mukava katsoa, mutta tämä on tosi mukava niin pelata. Toivottavasti kyllä kaikille tämä peli ehdottomasti. Ei palataan. En tiedä palataanko enää tämän pelisarjan parissa. Katsotaan mitä niin porukat sitä mieltä. Nyt tässä nautin 3 videoa putkeen, niin on vaikea sanoa teidän mielipidettä vielä, mutta nähdään. Peukkua ylös. Pitääkää housutelassa, se on morjens.